Hei ja tervetuloa taas seuraamaan Silent uhrautuu. Joo, tuolta kuuluu sitten näköjään jotain random koiran haukuta, mutta siitä emme välitä. No tosiaankin nyt on kyseessä neljäs ja viimeinen animekon aiheinen jakso. Ja viimeksi joimme vähän vastenmielisen oloista aloe vera juomaa, mutta siitä selviydymme. No nyt on tämä suurin ja viimeinen, elikkäs, miten tätä lausuta? Naipis yogurt drink. Vielä originaaliin. Tää oli tämmönen, että mun silmät osuu tähän heti, että tälle on pakko uhrautua. Tää on aika iso pullo, vaan tässä on 6 desiä. Joku puoli litraa. Duh. Tää oli originaali. Ja yksi juttu, mikä tässä vaikutti heti alkuun tosi lupaavalta, on se, että mä en tiedä, pystyttekö te näkee, mutta kun täällä tuli tällaisia niinku tuli maitojauhoklimppejä. Ne oli pakko saatte niin, että wow. Varmaan tosi siistii. Joo. Ainekset. Zutaten, Wasser, Zucker, Fructose, Wollmilchpulver, Pektin, Aroma, Milchsäure, Zitronensäure. Joo, jospa mä lopetan ton saksaan. Okei, ainekset. Vesi, sokeri, fruktoosi, maitojauhe, pektiini, makuaine. Oligosakkaridi. Eikä toisin sanoen, tässä ei oo mitään muu kuin tää vaan vettä ja maitopulveri. Niin, te voisitte kertoa mulle sitten, kun suuri osa teistä on tosi nokkeli ja näppäri ja näkee. Mulla on noiden energiajuoma on niinku videois mulla. Porukat tulee kertoa mulle, mitä jotkut tietyt ainesosat tekee. Et se on kiinnostettu, että kertokaa mulle sitten vaikka, että niinku, et jos satutte tietää, että ei tarvitse mistään Wikipediasta mistä hakee. Että jos te satutte tietämään, että mitä pektiini niinku on ja mitä se tekee. No se on kiinnostavaa, että me kaikki opimme tästä jotain. Muuta kuin se, että Sajan tota olisi idiootti, kun tekee tällaisia videoita. Joo, tässä on muuten aika jännä tää. Tää on köyhän oloinen tää. Tää pullo. Tää pullo on muuten kiva, mutta tää, muovi on tässä ympärillä. Se on aika tämmönen niinku cheap. Joo, pidemmittä puheitta. Ja se on muuten hassu, että tää on niinku ihan täynnä. Siis tää on tupate täynnä, että täällä ei oo mitään ilmakuplia. Eikä tää pahemmin hölskyttää mitään. Ei se puhu mulle. Ei itse, tää tuoksuu ihan hyvältä. Mun tuskin tarvitsee suodatinlasin kautta. Se on nyt Silent suodatinlasi. Se läpinäkyvä, joka on ollut tässä parissa viime jaksossa. Mä en usko, että mun tarvitsee. No, ihan muodon vuoksi vai totutaan tähän käytäntöön. Joo, en. Te saatte kaikki virnuilla sieltä, se näyttää joltakin epäilyttävältä asialta. Mut mä en rupea tässä ihan hyvän niin kun, maun nimissä, että niin. En tässä mainitsemaan asioita. Joo, no niin, jatkuu. Sitten se on kanssa jotain toista makua, mä en ottanut sitä. Että tällaista. Mutta tuoksuu ainakin ihan hyvältä. Että tässä on tämmönen niinku sitruunainen sellainen. No, kippis.
Joo, tää on vähän yllätyksellinen. Tää on vähän sama juttu kuin tuon aloe veran kanssa. Siis, tää on hyvä, että maistuu jogurtilta, mut se on nestettä. Siis se on vastenmielistä. Siis en mä... Hyi helvet. Siis, en mä tiedä mikä musta on, mut siis en mä... Nestemäistä jogurttia. Siis toi on hyvää. Se maistuu jogurtilta, se on hyvää. Kiva sitruunainen aromi, mut... Siinä on väärä koostumus. Siis... Ei. Ei näin. Anta ihan... Kyllä se vähän salamilta maistuu, niin kyllä tosta tulee... En mä tiedä. Siis herra jumala, puo. Musta on tullut huono ruokakriitikko. Kun en mä osaa selittää, kun... Tää on tyhmä argumentti siis, että joo, että sen koostumus on ikävä ja väärä, mut... Siis toi on hyvä, mut se vastenmielistä samaan aikaan ton koostumuksen takia. No, kumminkin. Se oli se 3/5. Niin. Ja nyt taas luodaksemme mahtavan hienon aikaparadoksin. Otan täältä... Nämä ovat korkkaamattomia. Mitä se voi tarkoittaa? Joku sitä, että mä oon ostanut näitä, niin kun, että mulla olisi yhteensä niin kun 4 kappale näitä. Tai sitten, että mä en oo korkannut niitä ollenkaan, että aika paradoksi. Muhaha, niitä on aina niin kiva, tällaisia porukat, mitä? Miten sä ton teit? Sitten vaan niin kun, että videojulkaisujärjestyksen taikaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tyn, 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 tyn.